Itä-Suomessa ei ole tarpeeksi töitä. Tultava tänne, missä ei ole kämppää, ei kotia, ei tuttuja. Ja sit se on jotakin vaan selvittävä, mutta tää on nyt toinen vuosi. Ja tietysti onhan päihdeongelmaakin siellä taustalla, että niitä vanhoja velkoja kun maksellaan, niin alkoi mennä tiukalla. Sitten kun alkaa taas sesonki, niin ei tehdä pitkää päivää ja paljon töitä. Ja yritetään laittaa sitä pakettia kasaan. Kulosaari. Huvilaan rakentamaan. No ei se nyt semmonen lapsuuden haaveammatti ollut, mutta siis että niitä töitä kun on, niin en tiedä. Kokki olisi ollut ihan kiva, mutta niillä maksetaan aika huonosti. Mä haluan opetella betonitöitä ja valamaan. Ja tehdä ihan oikeasti taloja. Vakaasta kodista. Ja sellainen, että me voi tarjota perheelle niin sen kaiken, mitä kukaan ei ikinä uskonut minun pystyvän tekemään. En mitään ihmeellä. Pilvilinnoja vaihdaa kodin, missä on hyvä olla. Sellainen oma tytär hymyilee ja niin vaikka useamman päivän putkeen. Se on ihan kauheata ajatella nyt, kun ei itse joutunut kokea sen. Sitten kun ei ole enää voimia ja joutuisi olla tuolla kylmä syksyn ulkona sateessa. En ihan sama, onko siinä mitään ongelmia sen ihmisen tai muuta, mutta ei se ansaitse sitä. Ei täällä voi olla niin vaikea jotain tällaista huoneistoa saada. Ja en ymmärrä, että mitä ei ole resursseja. Siinä päihdemaailmassa, niin siinähän se aina punnitaan, että sit kun sieltä mennään pois ja niin silloin nähdään, että ketkä ne jää jäljelle. Et siinä oppii helposti näkemään, että ketkä on ketkä menee. Tuolla ihmisiä, kenellä ei ole tällaisia taustoja ja velkoja niin kuin minulla, ketkä alkaa, että kun ei riitä rahaa enää, kun käyt töissä. Ne on niin vielä ihan onnekkaassa asemassa. Mä tiedän, että mä tuun samaan asiaan kuntoon, että tämä on vaan alkukankeutta. Mutta kun toisille se kankeus kestää vuodesta toiseen, niin ja vaikka kuin yrittäisi, niin emme tiedä miten me jaksaisi. Mulla on niinku perhe Imatralla, mutta ne on paljon hyödyllisempi täällä töissä kuin työttömänä siellä. Joo, en mene suostu luovuttaa ikinä. Mulla lähti 2014-2015 vuodenvaihteessa Turussa kämppä ja pääasiassa koitan päästä friendien luo yöksi. Tää on kuitenkin aika paljon helpompi Helsingissä olla asunnottomana kuin mitä Turussa. Se on joissain määrin jopa mun oma valinta, että mä olen asunnottomana. Mä en ole edes koittanut etsiä asuntoa. Mulla on sossun kanssa ja kaikkia, niin mä en ole hoitanut niitä asioita, vaan pitäisi huomenna itse asiassa soittaa ja vähän selvitellä asioita. Mä opiskelin kyllä reilu 2 vuotta levysäkkähitsajaksi. Se jäi kesken, kun mä täytin 18 ja pääsin koulukodista pois, niin muutin takaisin Etelä-Suomeen. Olimme pienen aikaa ravintolassa töissäkin, mutta sitten myytiin se ravintola. Pääasiassa on Kalliossa tai Steissillä ja pyörii ympäri isää ja koitan kehittää jostain lisää juotavaa. Nyt melkein dokata sinne päivät menee. Nyt tässä
koettanut vähentää jo vähän juomista ja koettaa päästä taas hoitaa asioita kuntoon. Niin nyt on miettinyt sitä, että pitäisi opiskella ravintolakokiksi. Kun ei ollut kämppää, niin huono lähteä opiskelemaan kanssa. Sitten toisaalta mieli tekisi lähteä muuttaa vai jonkin toiseen maahan ja aloittaa sieltä puhtaalla pöydällä. Espanja on ollut mielessä. Oli tilanne mikä tahansa, niin aina pitää sitä koittaa elää mahdollisimman positiivisella asenteella. Olisi se mukava tietenkin saada niin joku kämppää ja duuniin tai päästä opiskelemaan. Saada elämä tasaantua. Mä en luota kehenkään. En millään tasolla. Aina on niinku kännissä on tollasia, joo, sä oot mun veli. Ei oo mitään veliä oikeesti vittu. Kadulla, rikollispiireissä, mikään ei merkitse mitään. Mä oon 2 viikkoa metadon hoidossa. Aika mä käyn hakemaan se metadon kupi, niin sit mä touhulen kermitoiminnon viinapullo jos toisenkin. Sitten ostaa ruokaa ja sit mäkin loppuun nukkuun. Viime yönä mut meni tuohon viereiseen rappuun. Vartija tuli sinne ja sanoi, että nyt lähet. Mä olin niin väsynyt, mutta en lähde. Sitten mä otan poliisit. Sitten mä oon kuin kisahallin putkassa ja muuta. Oli kumminkin lämmin paikka. Mä oon käynyt varmaan peseytyä puoleentoista pari viikkoa. Ei oikein paikkaa mihin mennä. Se, mä en käynyt edes peruskouluun. Ja sit joskus kun mä olin just täyttänyt 19, niin mä sain matkustuskielon ja mä olin Hesyllä kissatalolla vähän aikaa. Niin yhteensä mun työelämä koko mun elämän aikana. 4 kuukautta. Siis mä rakastan koiria. Niin. Joo, sit mä oon tosi tunnettukin vielä. Siis 1 kuukauden aikana. Tiedätkö? Ja 1 kuukauden aikana 10,5 vuoden avoliitto. Ihan niinku puun takaa. Niin Mimmi lähti, mun koira kuoli ja mä näin ekaa kertaa vankila. Silloin ajattelin, että tästä ikin selviin. Vittu, en koskaan millään. Mikä viimeistä? No joo, mä olin tossa Päpsissä, niin nuori jäbä. Mä tiedän sen kyllä entuudestaan. Saa lapsen ja silloin kunnon nainen ja kaikkea. Vittu silloin on hyvä olla. Siitä mun tuli hyvä mieli. Mä oon tosi sairas niin, mä pääsin just sairaalasta. Mulla on skolioosi. Mä oon selkärangan tulehdus. Perjantaina. Mulla olisi ollut oma hoitajan kai juttelu. No se ei oo nyt täällä näin. Joskus sitten symmärrän. Joo, 5 vuotta silleen kadulla ollut. Välillä tällaisia lyhyt reissuja linnassa. Pari kuukautta. Ne mun rikkeet mitä mä päivästä teen, mä on myymälän varas. Mä en osaa vaikka mä haluaisin, mä en osaa olla. Ja mun rikkeet mitä mä teen, mä oon niin pieniä tän maailman mankelista.
tällaiselta niinku tuli tän kokoinen koppi, missä olisi niinku sänky, telkkari oikeesti. Siinä olisi niinku ihan kaikki.